Tervetuloa jännittäviin Minecraft-tutoriaaleihin! Tänään opimme, että kuinka tehdään geneerinen, tyhmän näköinen soihtu pelissä. Jännittävää! Tämän hienon soihtun tekemiseen sinun täytyy tuhlata noin 15 tuntia. Oh, sattuiko sinuun? Toivottavasti sinun sattui ja paljon. No, näytähän poika, miten teet hienon soihdun. Ai. Hoplaa. Tämän järjettömyyden täytyy loppua. No niin, kuunteles. Minecraft-videot ei saa näyttää yhtään siistiltä. Ja Minecraftissa ei ole lentäviä autoja, sinä senkin impesilli! Näin opitte, että kuinka tehdään hieno lentävä vene Minecraftissa. Ensi kerralla minä opitan teille, että kuinka tämä murhatappusimulaattori pistetään pänniin. Mutta se on aivan toinen tarina. Kiitos ja näkemiin.